Ja tänään tiistaina täällä Ilkka-areenalla Seinäjoen Jymyssit kohtaa miesten superpesiksen ottelussa Vimpelin Vedon. Veto on yksi sarjan ennakkosuosikeista. Sami-Petteri Kivimäki, miten teidän tämän kesän matka on sinun mielestäsi lähtenyt liikkeelle? No ihan tyytyväinen aloitukseen, että 2 voittoa ja saatiin tuolta Joensuusta heti lentävä startti, että kova kotijoukkue ja yksi sarjan kärkipäähän povattuja joukkueita, niin pystyttiin pelaamaan hyvä peli siellä ja nyt toi kotiavaus sitten, niin siitäkin voitto, että 2 voittoa ja ihan hyvä startti. No tuossa kotiavauksessa Jyväskylän Kiri tuli voimakkaasti peliin, yllättikö se? No en mä tiedä yllättääkö, tässä löivät hienosti pesäpalloa väliin ja että kyllähän mä oon sanonut koko aika, että sarjassa pitää pystyä niinku illassa toiseen olemaan niin kuin hyvällä tasolla, että se näytti taas sen, että joka joukkue pystyy pelaamaan sellaisia vuoropareja ja jaksoja, jolla pystyy niin kuin ketä vastaan tahansa tappeleen voitosta, että ei nämä niin selviä etukäteen ole, mitä monesti luullaan. No teilläkin näyttää kokoonpanossa pientä muutosta olevan, voisiko sanoa tuommoiseen vakiorosteriin. Kuinka pitkään mahdollisesti Mikko Kanala sivussa on? No tänään ei ole pelikuntoinen, mutta ihan luottavaisin mieli, että Mikko tullaan aika nopeastikin näkemään taas kentillä. Niin, pöytäkirjan mukaan Mikolla näytti olevan tuollainen aika mukava rooli, että hän on tänään joukkueen lääkäri. Millaiset dropit Mikko on joukkueelle syöttänyt, että voitto tulisi tänään? No en tiedä siitä, mutta tuossa mukana. Ja me ollaan muutenkin, meillä oli vain 1 peli viime viikolla, me päästiin harjoittelemaan hyvin. Ja nyt on 3 pelin viikko, niin olisi tarkoitus tästä saada hyvä startti siihen. No tämän illan teemat vielä lyhyesti. Oman näköinen peli. Aktiivinen ote pelaamiseen ja vastustaja muutamat huippuyksilöt tuosta kiinni ja nyt ilmeisesti Korvola syöttää, niin täytyy sitä vähän muistella, että mites eroja siinä nyt olikaan sitten, jos Viita ei ole lautasella. Mutta oman tekemisen kautta vahvasti, että aktiivinen ote olisi tänään tarkoitus ottaa. Selvä, ei muuta kuin onnea peliin. Kiitos. Mikko Vainionpää tässä vaiheessa plakkarissa 3 pistettä. Miltä sarjan alku on sinusta nyt sitten tuntunut? No vaikka olisi tämänkin pelin jälkeen ollut 0 pinnaa, niin se ei olisi niin kuin meidän tekemiseen vaikuttanut. 3 pinnaa on hyvä ja tasaisuus on vielä ollut se, mitä etsitään ennen kuin omassa pelissä. No tänään vastassa Vimpelin Veto, yksi ehdottomasti myöskin jälleen kerran kärkeen veikatusta joukkueesta. Millä lailla se vaikuttaa otteluun valmistautumiseen? No pitää tunnistaa tilanne, että kyllä me on lokakuusta asti lähdetty meidän niin kuin omaa pelisysteemiä ajamaan sisälle ja siihen kuuluu se, että silloin kun on kovempi haaste, niin silloin kovemman päälle vaan, että tiettyjä tarkennuksia siinä sisäpelissä, että mitä se tarkoittaa, että suuri virhe meiltä, jos me ollaan niin kuin pieniä sisällä ja ulkona ja katsotaan mitä Vimpeli tekee, että sitä koitellaan vältellä. Eli teemana voisi pitää tällaista pelirohkeutta. Kyllä joo, mutta se pelirohkeus vaatii myöskin sitten sen, että ne perusasiat on kunnossa, missä meillä on niin kuin eniten ollut tekemistä, että ne niin kuin sellaiset helpot virheet pitää saada pois ja sen jälkeen on kivempi pelata niin kuin pelirohkeasti. No entä sitten Vimpeli tänään, millaisia asioita sieltä pyritään ensisijaisesti ottamaan kiinni? No nopea joukkue ja lyöntivoimainen, että ei oikeastaan mitään ensisijaisesti. Tietysti se nyt on 85% on tuo ykköskärki, mikä siinä on, ja siinä numero 2 on nyt uusi kaveri, niin kyllähän numero 2 niin kuin päivä koitetaan saada niin kuin vähän synkäksi tänään. No entä sitten oma joukkue? Tuossa Sami jo mainitsi, että Sami Korvola on lautasen ääressä. Paljonko se vaikuttaa pelin lähtöön? No meillä on 2 lukkaria ja Korvola syöttää tänään, että ei se sillä lailla muuten vaikuta, että Viitaa varmaan harmittaa, kun ei mahtunut tänään kokoonpanoon. Selvä juttu, ei muuta kuin onnea peliin. Kiitoksia. Ja ensimmäisellä lähdetään hakemaan ratkaisua. Ja näin on. Ja viimeisellä Pukutti nostaa pallon ylös. Ja harmittava takaisin siellä Tuomas Rauniolle. Ja tällä
Areenan Subway Cooper pelaaja Jokeri 10. Jukka-Pekka Vainionpää, Viiki Pruukki. Kotijoukkue kaventaa numeroiksi 4-5. Välittömästi pallon tuolle perälle pojat ja kiertää Puntarin pelin 6-6. Pukutti löytää sauvan numero 7-6. Ja sitten pallo vastuuttamassa väliin 6-8. Ja vastuuttamattomasti Jukkisille pallon väliin. Kotijoukkue pystyy tässä ensimmäisessä vuorokaudella 1-0 johtoon. Keskipopulla lähdettiin hakemaan ratkaisua. Ja se syntyy tämän Supervuoron. Seinäjoen Jymy-Jussien ja Vimpelin Vedon välinen miesten superpesisottelu täällä Ilkka-areenalla on päättynyt ja sen vei Vimpeli jaksoin 2-1. Onneksi olkoon Henri Puputti. Kiitos. Ennakko-oletusottelusta saattoi olla se, että te viette ottelun selkeästikin, mutta siitä tuli yllättävän tiukka ja jännittävä. Heijastuiko se teidän oman joukkueen suorittamiseen millään tavoin? No ei tässä sarjassa ole yhtään sellaista joukkuetta, että voisi lähteä pelaamaan jotenkin takki auki tai puolilla valoilla. Että tänään se hyvin nähtiin, että jos ei olla hereillä joka tilanteessa oteta jokaista joukkuetta tosissaan, niin näin voi käydä. Ja toki kaveri löikin ihan hyvin, mutta sitten paljon myös sellaisia arviointivirheitä, että itse taisin päästään 5 vai 6 juoksua. Että näin kun käy, niin tulos on sitten tommonen, että vähän niin sanotusti heikompikin joukkue paperilla voi jaksoja viedä, mutta pitää kuitenkin olla tyytyväinen, että sitten vaikka peli oli vähän tuollaista rönsyilevää meiltä, niin kuitenkin sitten hoidettiin 2 pistettä kotiin. No, voiko tämä lukea kuitenkin niin, että tuossa superissa ikään kuin sitten kokemus ja rutiini voitti? No joo, varmasti näin, että näin pitikin luultavasti käydä, että jos oltaisiin vielä hävitty tuo supervuoro, niin sitten olisi ollut kyllä iso peiliin kattomisen paikka. Mutta siinä hyvin ihan perusasioilla saatiin tilannetta päälle ja sitten yllätysotolla kotia, niin se meni niin kuin pitikin. No entä sitten, tuossa mainitsit, että itse taisit päästään juoksemaan, mutta kyllä niitä sitten löitkin. Kuitenkin kai positiivisen puolelle kääntyy oma suorittaminen. No en tiedä, ihan siinä ja tässä, että tuliko enemmän annettua vai lyötyä. Toki kaverikin auttoi vähän siitä. Mutta pääasiassa sama montako niitä lyö tai päästään, kunhan voitetaan tätä matseja, niin se on se pääasia kuitenkin. Selvä juttu. Kiitoksia. Kiitos. Jukkis, ottelu hävittiin, mutta ilmeisesti nyt ei kuitenkaan aivan tarvitse säkkiin pukeutua. No ei, että mun mielestä Vimpeli on superin paras joukkue ja saatiin sille piste, niin mä oon ihan tyytyväinen
tähän tulokseen, mutta aina tappio harmittaa, mutta olisi se voinut huonomminkin mennä. Niin, supervuoroon asti päästiin taistelemaan ottelun voitosta. Vähän sitten kuitenkin näytti, että tuliko tuo toinen jakso, niin oliko siinä sen verran kova lataus, että se vähän purkautui sitten ennen tuota superia? Niin, no en tiedä. Siitä pitää vähän keskustella, että nuo superit on ollut meille vaikeita, että me ei ole saatu käännettyä niitä voitoiksi, mutta kai se on vähän kuin nuori joukkue, mutta siihen pitää löytää niin kuin meidän lääkkeet, että me saadaan käännettyä niitä voitoksi. No sinulla tänään taas 6 juoksun ilta. Mailassa tuntuu olevan jytyä. No joo, nyt menee hyvin. Antaa paukkua vaan. Selvä juttu. Kiitoksia. Kiitos. Sami-Petteri Kivimäki, onnea voitosta. Kiitos. Millaiseksi luonnehtisit ottelua noin niin kuin yleisesti? No alku oli, nyt oikein tarkalleen edes muistena, miten siinä alussa tapahtui, muuta kuin että päästiin 5-0 vai 4-0 johtoon. 5-0 johtoon ja ehkä se vähän niin kuin sitten kenties toi semmoisen tunnetta, että no näinkö tämä tästä tulee ja Jukkiksen hieno lyönti sinne taakse ja kyllä kotijoukkueelle pitää antaa tunnustus, että pelasivat railakasta peliä ja hyvällä ilmeellä ja meillä oli vähän semmoista, että kun jäätiin taakse, niin sitten se menee aina vähän hankalemmaksi ja tietysti tyytyväinen tuohon, että pystyttiin lopussa supervuorossa sitten tiukas paikkaan runtaa väkisin se voitto sieltä, mutta että niin kuin ennen peliä sanoin, niin tässä sarjassa ei ole yhtään helppoa joukkuetta ja Jymi Jusselakin nuori joukkue, mutta jos Jukkis tuohon tahtiin palloa viskoo väliin, niin kyllä siinä pitää itse sisällä pystyä silloin tekemään. Ja sieltä mä ehkä löydän tänään meidän isoimmat parannuksen paikat, että vääriä ratkaisuja ja turhia paloja, takana menemisiä 2 paloilla ei juosta loppuun. Että ei ollut ihan ajatus pysynyt kasassa koko peliä. No missä sitten, tuossa jo luettelit aika paljon noita, missä haluaisit parantaa. Mihin asioihin olet voiton ohella tyytyväinen oman joukkueen pelissä? Siellä on Lassila Severi hyvä ulkopeliä ja niin kuin sanoin, että aina kun voitetaan, niin pitää olla tyytyväinen. Että ei ole tällä joukkueella nyt vielä tänä vuonna hävitty, nyt oltiin jo lähellä. Että toivottavasti tästä niin kuin jokainen ottaa sen opin, että niitä tyhjiä hetkiä ei saa tuonne peliin oikein paljon tulla. Että hienosti Jymy sitten tarttui tänään niihin ja ottivat arvokkaan pisteen ja taistelivat loppuun asti voitosta. Että siinä meidän on parantama, meidän pitää pystyä niin kuin ehjempään esitykseen. No mitenkä tästä eteenpäin, kukas teillä on seuraava? No torstaina Kempele tulee Vimpeli, että siinä on nyt taas paikka sitten hakea sitä ehjää kokonaisuutta, mutta että eipä tässä pitkä runkosarja, sinne mahtuu kaikenlaista ja aina kun voitetaan, niin ollaan tyytyväisiä ja mennään analysoimaan ja ollaan torstaina taas sitten valmiita pelaamaan. Selvä juttu, kiitoksia. Kiitos. Mikko Vainionpää, viimeksi kun oltiin tässä vastakkain, niin sanoit ja aloitit, että tunnelmat ovat surkeat. Millaiset ne ovat tänään? No ei ne niin surkeat ole, että mielenkiintoinen ottelu taas, että meillä on kyllä kiva joukkue sillä lailla, että se osaa tehdä valtavasti virheitä, mutta se on sitten kuitenkin sellainen niin kuin tänään nähtiin, että pystyy mihin vaan. Että eka jakso harmittaa valtavasti, jos niin kuin 2 annettiin edestä ja sitten 3 kopinnostolla ja sitten mennään 6-5 johtoon ja siellä oli muutama läpäri oli vielä aivan niin kuin tulon päällä, niin se kertoo oikeastaan kaiken tästä joukkueesta, että meillä on tekeminen siinä, että me saadaan toi perussuorittaminen, niin kuin kopinnostot meillä nousee ja tällaiset helpot virheet pois, niin sitten me ollaan niin kuin seuraavalla tasolla. Nyt me ollaan tällä tasolla. Mutta joukkuetta voi varmaan kiittää siitä, että niin kuin se pelaa läpi ottelun eikä niin kuin taivu noissa tilanteissa. No siellä on käynyt talvesta asti niin monenlaisia miehistöjä meillä ja onko 14 vai 13 ottelun kertaakaan ei ole kontattu koko matkaa, että se on niin kuin, se on upea niin kuin piirre, että siinä 5-0 täällä näin koti ja itse käytiin sisällä siinä alkuun, niin siinä olisi ollut maailman helpoin niin kuin ottaa 15-1 sitten turpaan se, mutta ei ollut sellainen ja toinen jakso mun mielestä oltiin parempi ja kaveri tuli iholle, mutta vielä pystyttiin kimmertämään ja siihen niin kuin, jotta ei olisi kaikki niin helppoa, niin tehtiin 2 ekaa paloa taas aivan täysin itse siinä tasoittavalla. Ja superissa samat, että ei Vimpelin tarvinnut superissa kun käydä tuolla ulkokentällä, että me itse tehtiin. Mutta joukkueen tavoite on koko ajan kehittyä ja nuoret miehet mennä eteenpäin ja siinä tavoitteessa ollaan mainiosti matkassa. Niin ja tässä nyt voi vähän, jos spekuloi näitä ensimmäisiä otteluja, niin siinä kuitenkin ehkä 1 päävastustaja Alajärvi siitä voittoja. Nyt näistä 2 ennakkoon kovemmasta joukkueesta, niin kuitenkin pisteitä. No ei meillä ole päävastustajia sen takia, koska jos me pelataan hyvällä tasolla, me voidaan voittaa omalla pelillä Vimpeli tai Sotkamo ja sitten me voidaan hävitä Kempeleelle tai Alajärvelle. Että
meillä on päävastuus aina se, kuka kentälle tulee vastaan. Selvä juttu. Kiitoksia. Kiitos.